Eli tällä kertaa näytetään Mosin-Nagantin lukon purkaminen ja kokoaminen. Tämä lukko on nyt M2830 kivääristä, mutta periaatteessa ne kaikki on samanlaisia. Aloitetaan, että otetaan lukko näin käteen, käännetään tästä varmistin kappaleesta vastapäivää. Noin. Nyt me saadaan tämä ikään kuin pois vireestä ja nostettua täältä. Noin. Käännetään tästä, onko tämä nyt sidekappale vai mikä. Niin myötäpäivää ja näin. Nämä osat lähtee irti. Noin. Nyt jos halutaan iskupiikki vielä poistaa, niin siihen on monta menetelmää, mutta mä voisin näyttää tämän yhden. Eli painetaan jotain, no mulla on puuta vasten tää, ei vahingoita toi kärki. Painetaan siitä kunnolla ja lähdetään kierittämään. Tämähän on sitten jännityksessä. Noin, varotaan, että ei osat singahda pitkin poikin. Noin. Nyt saadaan nämä irti täältä. Noin. Nyt on lukko purettu. Ja nyt jos halutaan takaisin tuolta noin. Otetaan taas tämä puupalikka. Ja lähdetään kierrittämään. Noin. Sitten laitetaan tästä. Noin. Katsotaan, että tämä tulee tänne. Nyt tässä on tärkeä katsoa, että nämä viivat osuu suunnilleen kohilleen. Voidaan vähän kääntää tuosta iskupiikistä. Noin. Tämä on about tällä tasalla. Silloin yleensä se nallipiikki on oikealla syvyydellä. Sitten laitetaan tästä. Noin. Katsotaan täältä, että saadaan tämä osumaan tuohon. Noin se loksahtaa. Tämän pitäisi olla nallipiikin tulla esiin 1,9-2,4 milliä. Nyt mulla ei sitä työkalua tässä näin, millä sen pystyisi mittaamaan. Sen pystyy työntötulkilla tai jollain muulla. Jos nallipiikki on liian lyhyt, tulee helposti laukeamattomia. Jos liian pitkä, niin nalli saattaa puhjeta ja ruutikaasut tulee sitten. Noin. Nyt tästä vedetään ja käännetään myötäpäivää. Ja lukko on taas koottuna. Muitakin menetelmiä on, mutta tätä mä oon itse käyttänyt. Noin. Eikä tätä nyt ole tarpeen purkaa ihan palasiksi, kun aina silloin tällöin. Ja vähän öljyä pyyhkii ylimääräiset öljyt pois ja näin poispäin, niin pärjää pitkälti.